menee vaikutteen. Leikki hetki hänen hiuksillaan. Tää jotenkin tuntuu semmoiselta ympyrä sulkeutuu hetkeltä. Niin mulla oli mitä hittoa, meni ihan kylmät väreet. My new baby girl, I need to show you. Jengi sekos, joo. Day 2, Ruisrock lähtee käyntiin. Ruissi, Day 2 with Osmonautti himself, aka Oskari, aka mikä aka? The Goats, aka Nardwar. Oh, Suomen Nardwar. Yeah. Siellä menee vaikutteen. Aina edelleen ja niinku oisit mistuttiin. Kyllä palveluksiin ei oo oikein ystäviä. Oli turre paranevan edes niinku viime. Mut yli liha on se työ. Eli mä tunsin Auraveli. Kohta ylhäällä. Se loppui hyvä kohta. Ketäs muita siellä on tänään? Ruisrock, paikan päällä. Mikä fiilis with the crew? Sairas fiilis. Osmonaut, mikä fiilis? Vituleen. Tää on tiiätsä, odotettu. Tätä on odotettu erittäin paljon. Sairas meininki. Ruissi toinen päivä. Let's go! Mä saan vaan kertsaa. Muruseni on. Leikki hetki hänen hiuksillaan. Kerro rakkauteni, kerro kuinka ikävöin. Hybe Youngboy Energy, Hybe Youngboy Energy. Vippis on 1050. Mä en edes viitis sanoa. Tää on 4,5 tonnia. Mä näen. Lukas on mestoilla. Huomenna sunnuntaina sateenkaarilava kello 1. Kaikki sinne. Paitsi että tämä logi tulee myöhässä, mutta ei siis silleen. Kaikki sinne. LM team member. Yeah, One Prince täällä, mitä menee? Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Mäkin kuvaan sua, oota. Kuva. Double vlog. Double vlog. Mestoilla Mikael. Miten on mennyt Ruisrock? No ihan siis tosi hyvin. Eilen oli vähän lyhyempi päivä. Ajateltiin, että tullaan hetkeksi chillaan, sit mentiin aikaisin nukkuun. Ja tänäänhän on siis lauantai eli pääpäivä, eiks niin? Pääpäivä. Paitsi että huomenna on meille pääpäivä. Flashbang. Totta. Vähän aikaisin, mutta parempi kuin ei mitään. Joo. Mut se on hyvä, että sitä korkkaa tätä hyvin. Jep. Onko siinä noissa? On, todellakin. Mitä täällä tapahtuu? Täällä kuvataan tupla vlogi. Plus Osmonaut. No mitä One Prince? Mitä Ruis? Mikä? Tuli näyttää. No kerro tälle sanallisesti, miten keikka meni. Keikka meni tosi hyvin. Mä oon oottanut tätä koko kesän. Tää jotenkin semmoinen kohokohta. Mä olin viime vuonna Fiitti Ibentsetissä, niin sitten tää jotenkin tuntui semmoiselta ympyrä sulkeutuu hetkeltä. Meni hyvin, jäi hyvä fiilis. Ja tää oli saanut semmoinen taika. Ja mä olin jotenkin niin otettu siitä, että oikeesti siis jengillä on kaikki biisit mukana. Toi on kiva kuulla. Jep. Toi on sairasta.
Pitääks meidänkin mennä? Muistakaa viedä tölkit. Mestoilla, Sara Siipola. Sulla oli eilen keikka, miten meni? Siis oli ihan mieletön yleisö ja tunnelma ja kaikki ja siis ihan sairasta. Mä tiesin, että siellä tulee varmaan olemaan paljon porukkaa. Ei täällä piskottelee. Mut meni hyvin keikka. Meni, kyllä meni. Sitten kun mä menin sinne lavan taakse ja katsoin paljon siellä on oikeesti jengiä, niin mä olin siellä, mitä hittoa, meni ihan kylmät väreet. Kiitos, että tulit videolle. Todellakin. No jee, veli! Näytään video. Sulle mä teen. Mitä ja? Sulla oli keikka jo, eiks niin? Mitä ei oo? Sulla oli keikka jo. Meillä oli keikka. Miten meni? Hyvin. Mut joo, meillä oli hyvä keikka tänään. Mä kelasin, kun sulla toi huppari vähän auki. Mä käsin, haluatko sä näyttää ton uuden tulokkaan? Minkä? Ai tän boy. Uusi tulokas. My new baby girl, I need to show here. Ja. Eiks niin? Toivottavasti sun videot menee hyvin. Kiitos. Yes. Joo, alkoi satamaan vähän, mutta kyllä se siitä. Toivotaan ton kuuro vaan. Mennään kattoo JVG-keikkaa. Löydäyksen keikkaa leffa. Nyt tuolla on joku, mä en tiedä mikä siellä on, mut jengi sekoo siellä. Mä käyn kattoo. Bro, tää on FIFA 15 biisi.
Päivä 2 done. Sairaspäivä. Nyt himaan, nukkumaan, hyvät yöunet. Nähdään huomenna.